Syötkö se jo kaikki? Se on tässä 2 metrin päässä. Jos mä menen kaupasta ostaan sulle jotain parempaa kuin kaurahiutaleita, niin mitäs siihen sanot? Tossa se on. Missä sun kaikki kaverit on? Metsä sinne. Niin, mutta sä oot saanut tänään jo 2 kertaa noita kaurahiutaleita, vai onko sulla vieläkin nälkä? Onko sulla vieläkin nälkä? Sä oot aika nätti tyttö. Heippa.